Nyt ollaan tosiaan Vesilahdessa Näppilän siloa. Tää on semmonen, nyt me ollaan vähän liian aikaisin täällä vielä. Yleensä tää on tossa kesäkuun alusta eteenpäin, niin tää on semmonen paikka, mistä mä käyn hakeen harva se päivä kalat. Nytkin täältä tulee niin kun, aina tulee ahvenia, mutta ne tulee lähempänä juhannusta, tulee sitten kuhia. Ja tästä ja tosta Mattilan silta vähän matkan päästä, niin sieltä saa tosi hyvin kuhaa. Ja mulla on ainoa viehe, mitä mä käytän, niin on tämä. Mikadon saira tämmönen, onkohan se nyt sitten 3 vai 4 senttinen. Ja siihen sitten erilaisia noita painotuksia. Mä käytän mahdollisimman pientä jikipäätä. Sillä se niinku kelluu, että se ei uppoa heti pohjaan, vaan mä annan sen rauhassa pudota pohjaan. Ja sitten mä kelaan sillä tavalla, että mulla on koko aika tuntuma siihen. Ja mä näen siimasta, että siima on koko aika kireä. Ja mä nypytän sitä ihan pikkasen. Mä näytän tuossa videolla pikkasen sitä kalastustyyliä. Mutta niin se on ollut täällä toimiva. Ja itse asiassa tällä samalla systeemillä on tullut kirjolohta, kuhaa, ja mä melkein kalastan kaikki, mitä mä kalastan, tällä yhdellä ja samalla vehkeellä. Motonetista mä oon hakenut järkyttävän kasan. Mut joo, siis toimii kaikelle. Poltinkoskelta kirjolohta ja täältä pääasiassa ahventa ja kuhaa. Mä otin nyt tossa muutaman vaan mukaan, mä otan sen verran kun tarvii. Ja tässä tuli tänään joku 10-15, mä oon tässä ollut varmaan tunnin verran. Täällä on niin makea keli, että mä vaan maltis lähteä pois. Joo, tämmönen on Vesilahden Näppilän silta. Suosittelen ehdottomasti, mitä myöhempään kesään mennään, niin se parempi paikka tää tulee olemaan. Tää on itse asiassa sillä, että kun tossa, tää on se mun yleensä tää puoli, tää Vesilahden puoli, missä mä oon. Niin toi toinen puoli, niin siellä käy aina sitten porukkaa. Ja tää on tää siis tää meidän jiki, mitä me käytetään. Ja tää on niin hyvä, että lapsetkin saa tällä siis kalaa. Ja tuossa on muita, mitkä heittää isompia jikejä, niin ei tule kalaa. Ja tällä tulee aina kalaa. Ja se on siis todistettu ja testattu monta kertaa, että täällä saa heittää vaikka minkälaista kumimutteria, niin ei tule kalaa, mutta paitsi täällä. Joo. Käykää hakemaan toi pakkiin toimiin, meinaan joka paikassa. Ja no joo, on toiminut itselle joka paikassa, on melkein ainoa, mitä mä käytän vähän sun luottokoneen. Yes.